Kuopio ja Tube Family Night 3. Ja täältä on löytynyt tämän näköinen herra, media munakkaastakin tuttu. Munakaskas. Munakaskas mies. Se tuli tänne paikalle ihan niin kuin sinivalkoisin siivin. Mikä oli ensimmäinen vaikutelma Kuopiosta lentoaseman perusteella? No astuin sohjoon ja kengässäni ollut reikä kastelisukan. Täyttyi sohjoon. Vaihdoin hotellissa kengät. Että sohjoisa, loskaisa. Sohjoisa. Lentokoneessa varoitettiin astumasta tuohon alas, kun se on jäässä se kiitorata, niin hienoa, sellainen oli Kuopio. Jos niin tehtäisiin tämmöinen ohjelmasarja, kun en enää halua elää tässä kaupungissa, niin miksi et haluaisi elää Kuopiossa? No, yksi sana: arkkitehtuuri. Arkkitehtuuri, mikä siinä mättää? Olisi helpompi luetella, mikä siinä ei mätä. Okei, onko tullut jotain oikein spesiaalia vastaan tuolla kaupungilla nyt? DDR-kahvila. Kyllä. No mites niin tämä tapahtuma muuta? Miltä vaikuttaa? Tämmönen geneerinen pikkukaupungin geneerinen YouTube-tapahtuma. Kaikessa hyvässä ja pahassa. Hienoa.